Näytän, kuinka voit laatia oman henkilökohtaisen työjärjestyksen kurssitarjottimen avulla. Siirrytään aikuiskoulutushuoneeseen ja perehdytään ensin avoinna olevien valittavien opintojaksojen sisältöihin. Ne löydät valmistavan koulutuksen suunnitelmasta. Ikkuna kannattaa suurentaa tai oikein kutistaa niin, että näet sen yleiskatsauksena. Vastaavasti voit sitten tarkentaa Ctrl 0 näppäimellä ja pienennys Ctrl 1 näppäinyhdistelmällä. Asiakirjasta löydät sekä asiakaspalvelun ja myynnin osaamisalan että talous- ja toimistopalvelun osaamisalan tarjottavat opinnot. Jokaisesta opintojaksosta löytyy opintojakson nimen lisäksi opintojakson tunnus, jolla arvosanat syötetään kurssin päättyessä opiskelijahallintojärjestelmään. Samoin löydät täältä tarkemmat kurssikohtaiset teemat, mitä kurssin aikana käsitellään. Ja mikäli et ehdi kurssille mukaan, näiden teemojen avulla voit myöskin itse opiskella googlaamalla näihin liittyvää aineistoa internetistä tai sitten hakemalla tietoa kirjastoista. Kirjaston informaatikot auttavat mielellään. Voit heidän avullaan löytää monia hyviä kirjoja, oppikirjoja näihin aiheisiin liittyen. Internetistä tietoa hakiessasi muista lähdekritiikki ja tarkista tietosi useista eri lähteistä. Ja sillä tavoin muodostaa oma käsityksesi, voiko tietoihin luottaa vai vaatiiko asia vielä tarkempaa tarkastelua. Kun olet perehtynyt opintojaksoihin, niin voit myöskin osallistua opetukseen muun muassa vaikkapa visuaalisen myyntityön tai markkinointiviestinnän suunnittelu- ja toteutuksen opintojaksoille, vaikka et toimisi näissä tehtävissä työssäsi. Samaten voit opiskella kirjanpitoa, tilinpäätöskirjauksia ja verotusta, vaikka et tekisi näitä työtehtäviä arkityössäsi. Kuitenkin ennen tilinpäätöskirjaukset ja verotus tutkinnon osaa, ennen kirjanpidon tutkinnon osan opintoja, opiskele näitä ennen talouspalvelun tutkinnon osan opinnot. Tämä siksi, että talouspalveluissa opiskellaan talouspalvelun peruskysymykset, kirjanpidon perusasiat ja silloin opiskelu kirjanpidossa ja tilinpäätösverotuksessa on mielekästä. Kun olet perehtynyt riittävästi opintojaksojen sisältöihin, voimme siirtyä työjärjestyksen laatimiseen ja kurssitarjottimen löydät lukujärjestykset kansiosta. MS, MAC ja MOPS-ryhmien lukujärjestys pitää sisällään kaikille avoimet opintojaksot. Hokela 11 ja 12 niiden opinnot ovat tarjolla vain näiden ryhmien jäsenille. MS, MAC ja MOPS-ryhmien lukujärjestyksen lukemiseksi ja selaamiseksi tarvitset taulukkolaskentaohjelman. Tiedosto on laadittu Microsoft Excelillä, mutta voit tutkia sitä myöskin OpenOffice Calc-ohjelmalla, jonka voit ladata maksutta netistä. Se on niin sanotusti avoimen lähdekoodin ohjelmisto, joka on vapaasti maksutta käytettävissä. Tiedostosta löydät perinteiset ryhmäkohtaiset työjärjestykset. MS-ryhmät opiskelevat iltaisin maanantai, tiistai, keskiviikko päivinä kello 17-20. MAC ja MOPS-ryhmät opiskelevat 2 kertaa kuukaudessa kello 9-16 välisenä aikana. A-ryhmät ovat asiakaspalvelun ja myynnin ryhmiä. T-ryhmät ovat talous- ja toimistopalvelun ryhmiä. Kaikkeas 2012 välilehdeltä löydät kurssitarjottimen. Sieltä näet, kullakin rivillä löytyy yksi opetuskerta.
Opetuskerran kohdalla on kerrottu, mihin tutkinnon osaan nämä opinnot liittyvät ensisijaisesti, mikä on opintojakson tunnus, nimi, minkä ryhmän aikataulua tämä noudattaa, tapahtumaviikko, viikonpäivä, päivämäärä, aloitus- ja lopetuskellonajat, kuka opettaa ja mistä luokasta ryhmän löydät. Oikeanpuoleisin sarake on tarkoitettu sitä varten, että voit merkitä siihen oman valintasi. Merkitään nyt kaikille avoin henkilökohtaistamisen tilaisuus. Osallistumme sinne. Merkkinä voit käyttää mitä tahansa merkkiä. Käytän nyt X, mutta mikä tahansa muukin käy. Palaamme tähän lopuksi, kun suodatamme näkyviin vain ne, missä tämä itse laitettu merkki näkyy. Valitsen nyt rahoituspalvelun opintoja. Valitsen tutkinnon osasta kaikki muut opintojaksot pois. Rapa eli rahoituspalvelut, jätämme sen jäljelle. Näin suodattuu näkyviin pelkästään rahoituspalvelun opinnot ja näemme, että niitä tarjotaan ainoastaan yhdistetylle ryhmälle MAC 11, MAC 11 ST. Opetusta on 2 viikon aikana, 2 päivänä ja koko päivä. Muille ryhmille ja muita toteutuksia ei tämän syksyn aikana ole. Valitsen siis tämän koko opintojakson. Osallistun näille kaikille tunneille luonnollisesti. Tämän lisäksi valitsen myöskin tilinpäätösverotusta. Kytken pois rahoituspalvelut ja tilalle tilinpäätösverotus. Sitä järjestetään syksyn aikana sekä MAC 11T ja 11 ST-ryhmälle sekä MS11T-ryhmälle. Ainoastaan kerran tälle viimeksi mainitulle siksi, että sen ryhmän opinnot jatkuvat kevätkauden aikana. Osallistun ensiksi mainitulle. Lisäksi vielä valitsen kirjanpidon opintoja. Niitä löytyy sekä päiväryhmälle MAC 11 ST sekä iltaryhmälle MS 11 T. Haluan opiskella kirjanpitoa illassa. Ja valitsen tämän kaikki opetuskerrat. Lukujärjestys on valmis. Otan suodatukset pois. Eli kaikki rivit näkyviin. Ja lopuksi jätetään jäljelle pelkästään omat valinnat. Nyt voit tulostaa tiedoston valitsemalla tiedosto, tulosta. Muista varmistaa, että valittuna on oikea kirjoitin. Ja tämän jälkeen paina tulosta painiketta.